Huomenta, Murmeli. Mä muuten tajusin, että mä ihan voisin nähdä. Puhuttais videopuhelu. Miteks se olisi vähän epäreilua? Sä näkisit mut, mutta mä en voisi nähdä sua. Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissaan? Mä en ole koskaan ollut näin tosissaan. Kuvasi henkiin herätä. Tää yltä yltä syöksä ja hengissä kuljeta, hengitä, elätä. No niin, vammanen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään.